pistetään käyntiin Predator Masters 2025. Kilpailussahan kalastetaan Suomen 3 yleisintä petokalalajia, eli ahventa, kuhaa ja haukea. Suomen taitoimmat kalastajat etsii ja kalastaa näitä kalalajeja tässä Oulujärvellä, missä oli tarkoitus olla 3 päivää. Mutta mitä Jani nyt kävikään? Tuolla tuulee todella kovaa. Siellä on puuskis 15-17 metriä sekunnissa. Ja Oulujärveen, ketkä tietää kalastaa tai on kuullut, niin siitä tuulessa täällä ei kyllä pysty kalastamaan. Tää päivä on valitettavasti siirrettävä toisaalle, mutta meillä on tuossa toinen hyvä kohde, eli Kivesjärvi aivan tuossa vieressä. Ja ainakin tänään me kalastaan siellä. Ja kilpailijathan ei etukäteen tiennyt, missä me kalastetaan, vaan se paljastettiin heille eilen illalla. Joo. Kumpikaan meistä ei omaa minkäänlaista kokemusta täältä, mutta kai ne kalat syö kutakuinkin samaa tavaraa. Yeah, in September Oulujärvi can be rough, so it's an angry lady. Joo, se on kyllä semmoinen mylly huomenna, että ihan turha lähteä sinne rikkoo kalustoa sun muuta. Ei tule mitään. Tämä on nyt ensimmäinen kerta, kun käytännössä harjoittelu tehdään mahdollisimman vaikeaksi. Eli jokainen näistä tiimeistä niin joutuu siinä mielessä tulee vähän Lake X-tyyppiseen tilanteeseen, että he ei tienneet eilen vasta, että mikä on kalastusalue. Ja miten te lähdette tutustua siihen järveen ja katsoa millaisia kalalajeja sieltä löytyy ja vähän tekee sitä pelisuunnitelmaa ja pelikirjaa? No kyllähän se lähtee tuosta karttasulkeisista heti ensimmäisenä. Kyllä se sitten vesillä se isoin perkaaminen sitten alkaa, että katsotaan miten aika riittää tämän kokoiseen vesistöön. Kilpailijoilla on tunti aikaa vesillä. Saa käyttää sen luotaamiseen, vähän karttojen tutkimiseen, mihin haluukaan. Ja sen jälkeen kilpailijoiden pitää valita se, että millä kalalajilla ne aloittaa. Sama kuin viime vuonna, eli niin kilpailupäivän aamulla niin sanotusti sanotaan, että mitä kalastetaan, mutta nyt pääsee hiukan kuitenkin tutustumaan siihen karttaan ja luotaamaan etukäteen. Predator Mastersissa 2025 kisaavat CVC, Andreas Seeger ja Mika Mäkelä. Garmin, Tomi Tikkanen ja Jani Haavisto. Lowrance, Antti Kalliosaari ja Jani Tossavainen. Okuma, Tomi Zerhat ja Salvatore Vitale. Ruoto, Kalle Koivusalo ja Janne Huhtanen. Westin, Maiki Sarelin ja Leo Tuomi. Kello on 9 ja joukkueella on tunti aikaa tutustua vesistöön. No mutta täällä ollaan, eikä valinnanvaraa on, niin täällä on sekä kuha, ahventa ja haukea. Kyllä. Mut mä oletan, että kuha tai hauki. Joo, mutta toiveiden mukaan kuha. Kuha on poissuljettu meiltä kyllä täältä. Ei näytä siltä, että tää olisi mikään huippukuhajärvi. Kalaa on aika rumasti järvessä niin sanotusti, että kuhaa ja haukea on todella paljon. Kuha näyttäisi olevan pääasiassa aika pientä. Sitä on pohjalinjasta todella rajusti, mutta noi ei kyllä riitä ja ei ole nähty kuin yksi välivesikuha, mikä oli vähän parempi. I know you Finnish guys love the yellow shit. Every time I come to Finland, you know, in Sweden everything is like, oh, this is a norse and this is smelt and this is that and this is and then you come here and everything is like pink and yellow and green. And tässä on selkeä syvempi monttu. Lähdetään sen reunoilta haravoimaan ja katsotaan mitä syöttiparvea löytyy näköjään heti. Noin 10 metriä vettä. Hyvin vaan menee. Tässä kävi niin, että löydettiin kuhat. Tai no ei nyt välttämättä löydetty isoja kuhia, mutta löydettiin kuhia heti, niin nyt vaan odotellaan, että saa ruveta kalastaa. Ja itse asiassa kaukosäätimestä oli patterit loppu, niin me otetaan nyt pattereet. Kovalla käytöllä. Kerrataan vielä säännöt. Kalastettavat lajit ovat ahven, hauki ja kuha. Jokaiselle päivälle joukkue valitsee eri kohdelajin. Kalojen alamitat ovat ahven 25 cm, kuha 45 cm ja hauki 60 cm. Pisteet jaetaan viimeisen kisapäivän jälkeen kalalajeittain ja 5 pisintä kalaa saanut joukkue saa 6 pistettä. Toiseksi pisimmät 5 kalaa saanut joukkue saa 5 pistettä ja niin edelleen. Lisäksi koko kisan pisimmistä kaloista palkitaan 3 pisteellä ja niitä jaetaan jokaisesta kalalajista erikseen. Kisan voittajajoukkue julistetaan venemessuilla 2025. Me valittiin tälle päivälle kuha.
koska mitä me tuossa tutustuttiin eilen vähän tuohon Oulujärveen, niin siellä nyt ei hirveän kova se kuhakanta on. Ja täällä taas on kuhaa kovasti. Hauella lähdetään ja arvotaan sitten, että mitä tehdään kuhia ja ahventen kanssa myöhemmin. We thinking at the moment we are fishing for sander. Me mennään ahvenelle. Kyllä, me päätettiin, että ahven se on sitten tänään kalastetaan ahventa. Ei muuta kuin kuha lukkoon ja yleensä on ollut Marko lukos, nyt laitetaan kuha lukkoon ja kalastetaan kuha. Näin on, se on tämän päivän plääni. 1 kuha on löytynyt yhdestä pikkumontusta ja noin 80. Suurin piirtein. Miinus 80. Niin. Mutta kuitenkin. Niin, koska se on ainoa järkevä kala, mitä on vielä löytynyt, niin ainakin tällä hetkellä meidän valinta osuu kuhaan. Ehdottomasti, joo. Ja näin lajit on päätetty. Pitkän arpomisen jälkeen Westin päätyi kuhaan. Lähdetään aloittelemaan kisaa, mutta käydään sitä ennen läpi yhteistyökumppanit. Predator Mastersin kumppaneita ovat Ruoto, Suomen suurin metsästys- ja kalastusliike. Mercury, luotettavaa vesillä liikkumista. Lisäpalvelu, teemme mitä lupaamme. Kultahiekat, majoitusta Oulunjärven rannalla. Canon, kalastusfiilikset ikuistetaan. Sekä mediakumppanit Kalastuslehti, Kalastuskanava ja kalastus.com. Lähdetään nyt ihan tällaisella meille tyypillisellä tapaa täyttää kuhakortti. Nyt ollaan tällaisessa 6 vedessä syvänteen reunalla, syvemmän alueen reunalla. Tässä on tosi paljon. Tästä pienempää kuhaa ja isompia tuolla joukossa. Ja niin sieltä vetääkin, onko mittakuha? Ei, vaikea sanoa. Se on vaikea sanoa. Katsotaan. Tällaisia me ollaan tässä lajissa. Silloin kun uitti yli, niin ei kiinnostanut pätkääkään, mutta kun kävi pohjas kerran, niin saman tien naulas. Tuntuu olevan niinku se pohjassa käynti oli ainakin tälle kalalle aika tärkeä. Kisan toisella heitolla 48-senttinen kuha. Sehän kelpaa meille, vaikka se nyt muutaman sentin on vaan yli alamittaa. Mutta kun meidän koko taktiikka on nyt täyttää se kortti jollain ilveellä ja sitten lähtee isojen perään. Tuohon 12-senttisen Mikado sairaan ja mikäs muukaan, kun me ollaan tikkasenkaan kalas, niin oksennuskala. Tämä on kyllä todella erikoinen järvi. No. Tätä on miljoona tätä pientä ja ei yhtään, ei yhtään kunnollista. Siinä niitä taas tulee riviset, ihan minkä vaan haluut onkin. Niin. Ollaanko me vaan väärässä paikassa? En usko. Tällä alueellahan on paljon vetouistelukilpailuja. Ja täällä itse asiassa Oulujärvellä käydään Suomen suurin vetouistelutapahtuma Kuhakunkku, missä on mukana, taisi tänä vuonna olla 270 joukkuetta. Mä tässä katselen tuloksia just sieltä ja tässä pääkilpailussa, missä kalastetaan suurinta kalaa, niin kilpailun suurin kala on ollut noin 3,5 kiloinen kuha. Mikä sun veikkaus on nyt, kun kalastetaan livellä, niin kuinka isoja kuhia tästä nousee? Saako joku yli 3,5 kiloisen? No toivottavasti saa. Onhan se niin livellähän sen isomman kuhan saaminen on varmasti helpompaa kuin uistelemalla. Eli me pystytään niin paljon tarkemmin valikoimaan kalaa, mitä me kalastetaan. Mä toivoisin, että me saataisiin semmoinen 5-6 kilon oleva kala, niin ainakin niin kuin Predator Mastersissa tänä vuonna. Ja jos viime vuoteenkin vertaa, niin kyllähän niin kuin isoja kaloja tuli ihan kuin liukuhihnalta. Ja tommonen 3,5 kilon kuha, niin se on noin 70 senttiä pitkä. Kyllä. Ja sitten 5-6 kiloa se rupeaa olemaan 80-90 sentin väliin. You take? No. You only like a push to... You need a net, no? I think this is small one. Yeah, okay. But take the net, it's the first one. Yeah, but it can be so small. Oh yeah, it's a really small one. Okay. The limit is 45 and this is how they look. Hopefully we find something bigger, but it's the first one here. Yeah, exactly. We saw some bigger fish down here when we looked around a little bit. And since the first one took on pink, I want to have the little bit bigger lures ready with pink also, if we find some of the bigger fish again. Aloitettiin
luotaus tämmöseltä tai siis järven aika lailla syvimmän montun reunamilta. Tässä on ihan niin kuin kartalta katsottuna äärettömän hyvät käyrät, eli laaja alue, syvää vettä ja nämä penkat kun nousee, niin 6-4 metriin, niin sitä syvyysaluetta on tosi niin kuin laajat tommoset pöydät, missä se kala tykkää viihtyä. Että tässä nyt on kuhaa noissa penkoissa aika paljon ja sitten siellä on noita isoja haukia näkynyt seassa. Tää on aika semmonen perinteinen, vielä vedet on aika lämpöisiä, niin toi iso vesi kerää kyllä sitä isompaa haukea. Ja no isot kuhat on aika harvinaisia kuitenkin vetouistellessa, niin mikä sitten tekee siitä sen, että livellä saadaan niin selkeästi isompia kuhia? No kyllähän nyt uisteleessa totta kai niin on mahdollisuus saada ihan yhtä lailla isoja kuhia, mutta mä ajattelen se ehkä niin päin, että uistellessa me ei pystytä just siihen tietylle kalalle tarjoamaan sitä viehettä niin helposti. Me nähdään normaalissa 2D-kaikukuvassa ja viistokuvassa ne kalat kyllä, ja me pystytään vähän ohjaamaan niitä vieheitä sinne suuntaan, mutta se, että se tulee oikeasta suunnasta, oikealta syvyydeltä, se menee just tietyltä etäisyydeltä, niin se on paljon hankalampaa. Sitten livellä me pystytään taas seuraamaan sitä haluttua kohdetta ja heittämään ja voidaan tiputtaa se tietylle syvyydelle just vaikka 1-2 metrin kala yläpuolelle ja uittaa sitä varovasti tai aggressiivisesti, riippuen miten se kala reagoi. Et se livellä saa paljon enemmän mahdollisuutta siihen, että se kala pääsee iskemään. Hyvä. Ei sekään iso ole, mutta on se parempi. Huonosti. Hyvä. Jes. Päästään ainakin eteenpäin. Joo. Tuo mitta vaikka tänne. Irti pohjasta liikkeessä, niin löytyy. Juu. Mitä sun perukkeelle on tapahtunut? Ei mitään. Häh? Ei mitään. Eikö se jotenkin kierro? Se on tossa, kun se on ollut ympäri. Jaa. Semmonen. Ihan. Kivesjärven kiveksikäs. Kelpaa tässä hetkessä meille. Kyllä vaan. Oho, nyt tapahtuu jotain. No. Uskomatonta. Fuck, mulla katkes siima. Älä tuu. Mulla on kalakin ja mulla katkes siima. Haavi! Irtos! Nyt ollaan tässä pikkupoikassa ja katsotaan onko aaventa kasvusonsteja seassa tai niinku reunoilla. Ja perinteinen lähestymistapa ei saa unohtaa lippa, Blue Fox Vibrax numero 3. Että tällä aloitetaan ainakin kartoittamista. Katsotaan mitä sieltä tulee tai tuleeko. Salvo ja Tomi luottavat sokkokalastukseen ja alkavat perkaamaan Kivesjärven matalia rantoja ahventen löytämiseksi. Okuman uusilla kasvoilla on kisakalastus verissä ja ennakkoluuloton asenne paikkojen etsimisessä. Puoltaimessa näkyy kivikkoa, tai täällä on hyvää pohjamuotoa ja syöttikalaa näytti olevan, niin heitetään ihan muutama heitto ja mennään eteenpäin, sit jos ei tästä. Näitä pitää käydä vaan läpi nopeasti. Eli Tomi on jiikillä tällä hetkellä pomputtaa pohjaa ja katso vähän niinku haavenet joko lähempää pohjaa ja mä taas on lipalla vähän ylempänä. Kelava, tulee pääpuolella. Tulee. Joo, näköjään. Kela, kireä siivu. Joo, se tuli vastaan. Pidä alhaalla. No. Sä sen tuo. Oho. Sieltä saatiin ensimmäinen haavin kopattu. Noniin, se on metri hauki. Kyllä. Ihan hyvä startti. Oh. Siellä se oli kuhien seassa möyhentämässä. Joo, ja aika vauhdilla alkoi tulla sieltä. Joo. Toi äskeinen hauki
otti tällaiseen, missä on tämmönen iso miuraspää ja Westinin Bultis, mikä on vähän reilu 30 senttinen. Että on jo aika rajun kokoinen yhdistelmä, mutta hienosti. Heti kun tää oikeastaan tipahti tuohon veteen, niin se hauki jo sieltä lähti pohjasta ylöspäin katsomaan ja löi kyllä tosi lujaa kiinni. 4 minuuttia mennyt ja aika kova startti. Siellä on ilmeisesti luodatessa löydetty jo kalat. Joo. Mitä se on tapahtunut? No kuhaporukka näyttää ainakin löytäneen kuhia jo. Et Westin on saanut 4-8, CVC 4-5 ja Garminin saanut 46-senttiset kuhat. Eli varmasti niinku, ja ensimmäinen ajatus on se, että korttihan pitää kuitenkin täyteen saada. Koska jos kortti jää vajaaksi, niin se on niinku, mikä vähentää sitä lopputulosta aika rajusti. Ja Ruoto on saanut 99-senttisen hauen. Eli siinä mielessä ihan loistava alku, että nämä tiimit, mitkä ne valitsi, ne kuhat ja hauen, niin ne on saanut heti jo sen niin kuin homman käyntiin hyvin. Ei ole kyllä kuhan tiheys nyt ihan mikään mahtava loppupeleissä. Ei. Mä jo mietin, että mihin mun jikipäät on mennyt. Tää? Eihän mun jikipäät on mennyt. Mä jo laitoin ne kerran tohon ja nyt niitä ei oo siellä. Tää on vähän tollainen, sulla on koko ajan kaikki hukas. Niin no, kun ne koko ajan siirtyy johonkin. Lähdettiin tänään kuhaa kalastamaan, niin otettiin vähän pienemmät vehkeet alkuun, kun tiedetään, että järvessä on muikkua taustatietojen mukaan. Ja heti saatiin tapahtuma 9-senttiseen Pepsiin. Yllättäen hyvin muikkusävytteinen väri. Tällä kertaa ei vielä ylös asti. Toivotaan, että viehevalinnat osuu sen mukaan tänään oikeaan, että koitetaan vähän pienemmällä, mutta voi olla, että päivän mittaan ruvetaan isontaa välineitä kyllä. Jotenkin tuntuu muuten, että 15 nuppikaan ei ole yhtään liian pieni. Tuuli painaa niin paljon tossa. Joo. Oho. Se tuli nopsaa. Ei kysellä. Ei kysellä. Metri 1 kysellä. Kyllä. Okuma jatkaa rantojen kalastamista. Syyskuun alussa ahvenen löytäminen matalasta on arpapeliä. Meneillään on siirtymävaihe, jolloin ahvenet ovat hajaantuneet eri puolille järveä. Matalasta saattaa löytyä isoimmat yksilöt. Nyt tuntuu ahvenelta. Tarvits haavi. Nippa nappa 25. Ei oo. Mulla on. Ehkä. On toi 25. Ei oo 25. Tai ainakaan. Ei tän tullut. Ei mitenkään. 22 senttiä. Pieni ahne. Kohdekala kuitenkin. Ehkä se tästä kasvaa. Pistetään kaveri takas. Taas meinas kenkä tippuu. Nämä fliparit ei oo kyllä. Ei oo haavi. No siinä on haavi jo. Joo. Tarvit. Tää on iho. Mullakin on kala kiinni. Ne käy pohjasta, ne ottaa sen. Sulla on kuha. On kyllä kuha, joo. Ei oo ikinä alkanut meillä kuha kalastus. Ei oo kyllä. Ei oo kyllä alkanut. Viime vuonna, 15 minuuttia ennen loppuun, niin saatiin se 1-4-6 vai 4-7. Ja koko päivä taottiin mennä. Enkö mä heittänyt syli? Ei mennyt. On pakko heittää tonne, siellä on nimittäin tuolla keulassa on parempia kaloja kuin mitä täällä on. Tultiin Garminin viereen ja Garminilla oli ihan loisto alku, ne on saanut useamman mittakuhan tosta noin. Ja mitäs Jani tää kartta näyttää sulle? Mitä spekuloit heidän sijaintia? No siis ollaan tästä jos syvän luona, syvän päällä melkein, mutta tuossa on tosiaankin matala rinne kulkee tuossa vieressä ja mä uskoisin, että Tomi ja Jani niin
luotaan just tätä reuna-aluetta ja etsii sitten siinä syönnöksellä olevia kuhia. Tämä on se ensimmäinen alue vasta, mitä käydään läpi ja tämä päivä käytetään varmasti just näiden isojen alueiden niin kuin läpikäymiseen, että tuskin lähdetään tänne hyvin mataliin alueisiin. Se on yleensä kuha tässä vaiheessa kautta, niin se on niin sanotusti syvän reuna-alueella. Sieltä löytyy parhaiten, varsinkin sitä isompaa kuhaa, mutta nyt ensimmäinen ajatus on varmasti se, että se kortti pitää saada täyteen ja sen takia heitetään mahdollisimman monelle kalalle ja yritetään saada mahdollisimman monta kalaa iskeen. Hei, meillä on tavoite. Hei, nyt on kortti. Ui, saakeli. Jalka tuon moottorikaan. Ei! Miten se oli kiinni? Vai onko? Ei. Jaha, lähdetäänkö kattelemaan isompia? Joo. Se huomasi hyvin. Jani heitteli livekeilaa koko ajan. Mä heittelin niinku sokkona. Mä sain pieniä. Nyt Jani sai 3 korttikalaa. Pystyi kumminkin vähän valikoimaan sieltä joukosta niitä isompia mihin heittää. Siis se huomaa hyvin, että pystyy valikoimaan kokoa vähän ton liven kanssa. Tässä CVC-paikkavalinta on vähän erilainen muihin verrattuna. Ne on selkeästi tullut tänne niin kuin tuulen alapuolelle. Tässä on tosi kova tuuli ja vaahtopäitä paljon. Niin onko se, että tuuli on pakannut tähän kalaa vai minkä takia? Siis useastihan se käy silleen, että se pikkukala ja se syöttikala niin sanotusti liikkuu nyt sen tuulen mukana ja virtausten mukana. Että kyllä mä itsekin etin niin pääsääntöisesti niitä isompia kaloja tai kaloja ylipäätänsä niin sieltä niin tuulen alapuolelta. It's the most active of the little bit better ones. Yeah. Take some small tweaks. Yep. Is it better? Yeah, it's better than the other ones. My back is already done. Let me step on the side of you. Yep, here it is. Yeah. That was the first one of the little bit better ones who was little bit active. Yeah, he turned quite quickly. Yeah. I saw it on the right away that it's something. Oh, my back is done. Only 2.5 days to go. Oi. We have a tough one at the moment. We find very few big fish. And the big fish we find, I don't think they have eyes or smell or anything because they don't react at all. Katsottiin tuloksia, nyt on selkeästi ruvennut tulla isompaa kuhaa. Että aluksi tuli sitä vähän reilu 40 ja nyt tuloksissa on useampi yli 50 tullut. Niin onko se, että isommat aktivoitunut nyt? No varmasti vaan niin kuin päivä etenee ja kalat aktivoituu, mutta että totta kai sitten kun aletaan myös tuntea sitä aluetta vähän nyt paremmin ja päästään heittämään niille tietyille kaloille ja kokoisille kaloille. Että tässä selkeästi niin kuin CVC ei enää heitäkään pohjalinjaa niin kuin Karmini heitti äsken, vaan tässä CVC heittää niin kuin täsmänä just tietyille kaloille. And put this really pink one on. In Finland, the pink is natural color. Natural? And this is how your smelt are looking here? Yeah, exactly. It's little Chernobyl smelt. Yeah, but they seem to like it. Hopefully we find some more active sander. That was the first one that have actually already on the drop, like start moving a little bit up with the head, looking at it. So feels good. Hopefully they keep doing that. Tässä on tämmönen syvä reuna, saaren reuna, mitä he kalastaa. Ja ilmeisesti tuli pakkaista pikkukalaa tähän näin ja tosta he äsken sai semmoisen reilu 50. Joo. Mä uskon, että tää on niinku, kyllä varmasti syötävää kuhilla riittää niinku tämmöisessä paikassa niin paljon. We have been fishing or scanning pretty much mostly on the edges. It looks like a 6 meter is the best depth at the moment. There is most of the bait fish and some sanders, and we have seen one really big one who was nearby the surface, only like 2 meters under surface on 7-8 meter water. We get a good cast on that one, and it was following and looks like it can even take, but no, unfortunately not. So I think it's like the water temperature is something like they can be pretty much everywhere. They can be in the even quite shallow in my opinion now. It's still like almost 18 degrees in the water. So yeah, we fighting here. Et oikeastaan niinku merkittävänä voisi niinku pitää semmoisena oppina on se, että kukaanhan ei ole tuolla syvän päällä, vaan kaikkia kalastaa sen syvän reuna-alueita. Eli just niinku sitä suuntaa, mihin se virtaus rupeaa nostattaa pintaa kohti ja pakkaa sitä vettä. Eli se selkeästi se ruoka on siellä, eikä niinku tuossa syvän päällä.
Täällä on kyllä todella paljon kuhaa, mutta ne on myös todella pieniä. Et me ollaan siinä ekan luotauksen aikana nähtiin ehkä joku 80. Karkeasti, joo. Mutta sen jälkeen ei ole yli 60 näkynyt. Ei. Kaikki muutkin on samassa veneessä, vaikka omat veneet onkin. Ja niin, se on siitä myös tekin, kuka on valkannut mitä lajeja täällä tänään. Ja ei me olla täällä mitään hirveän isoja haukeja nähty. Tuossa on ylimetrinen ruudus. Niin. Okei, just näin. Niitä on muutamia ollut semmosia, toi oli ehkä sitten isoin. Kato, tää on isoin, juu. Siinä on. Onko se semmonen, että meillä olisi mahdollisia bonuspisteisiin? No, on se. No, sit ongitaan sitä. Siis hyvin ehkä sanalla painotettuna, joo, mutta kyllä se kannattaa kokeilla. Ei tää mikään monsteri oo, Mulla on aika pieni vertsu, mutta mä luulen, että se saa kelvata. Mä veikkaan, että se kelpaa ihan kohtalaisen kivasti tällä. Ei se nyt ihan nappulaa. Kato, skeptiköity. Ei skeptiköitynyt enää. Haavi on jumissa. No, minkämoinen se oli? Aikaa tirppaa oli kyllä. Vähän. Ihan koos vähän solmus toi haavi. No, ei se mitään. Hyvin meillä menee. Oltiinkin vähän matalemmassa, niin se näytti vähän isommalta. Ei se mitään. No. Se on ongittu nyt. Ei tarvi merkata kyllä mihinkään Ei tilastoon. mihinkään tarvitse, juu. Joo, eli tänään on kaikki kalat, mitkä nyt on kortilla, on tullut vertikaaliikille. Ollaan vähän heitittykin joku pikkunen, vielä pienempi saatiin, mutta ne on ottanut tähän 15 senttisen Twin Teesiin. Tässä on väri Headlight, mikä on Westinin oikein tämmönen perinneväri, jos sanotaan näin. Ja tää oli pois markkinoilta viime vuoden, mutta tuli nyt tälle kaudelle 24 takaisin. Ja vielä uusi koko, eli tää on pienin, 15 senttiä, sitten on 20 senttinen ja uutuutena tuli sitten 25 senttinen, mitä toivon mukaan päästään tässä esittelemään sitten vielä hauen suussa. Siellä olisi nyt ihan hyviä kaloja tulossa sulla. Ota. Mitä? Sait säikytettyä sen? No, nyt on ihan hyvä. Nyt on mitallinen. 4-5. On. Kato heittämällä. On. Tää on mittakala. Tää on se 47,8. On. Se näyttikin jo siltä, että se on... Voi. Nättiä. On murikkaa. Vähän nyt kipristelee itseään siihen malliin, että 54 nyt ainakin. Paljon se on? 54. Tuohon vois laittaa semmosen 10-senttisen brown sugarin ton pacemakeri. Niin vois. Heitin vähän oikealle. Ihan hemmetin hyvä heitto. On just tohon läjään. Siinä oli hyviä kaloja 3 kappaletta. Kaikki on mitallisia siitä. Tulee... Mitä Antti tekee? Siirrettiin nyt tuulen puolelle, tuolla suojan puolelle. Ei niinku... Siellä oli niitä kuhia ja pieniä haukia ja liian pieniä ahvenia. Nyt on kisakala. Se 25. Just. Korttikala. Yes. Siitä se lähtee. Nyt vaan aletaan parantaa. Jotain elämää tässä kuitenkin on. Kuinka pitkä se on? 25. Just eikä melkein. Kyllä tää tuo haasteet tää tuuli. Et sanotaan, että sais olla vähän miedompi, jos sais tilata. Joo, siis ihan mielenkiintoista lähtee uudelle järvelle ilman treeniä. Nyt on kala. Yes. On parempi aave. Valmis. On. No niin, sieltä tuli. Niin, että ilman treeniä, niin se on vaan kalastettava sitä, mitä tulee. Ja nyt meillä on taas näköjään mitta-ahven. Ei olla ankurissa. Oho, tuuli sen verran. Tai voi olla, että paino väärää nappia tässä, kun kalaa väsytin, niin laitetaan tää kala tossa hetkeksi. Pitää vähän haavia ja vapaa ja ohjata venettä samalle. Tässä on vähän tilannetta, mutta se on se 27. Noin. Se oli näköjään tää pikku majori oli liian herkullinen. Ei voinut vastustaa. Työkalut on tarkkeja, niin kuin nähtiin äsken. Rapala on sopivan niin kuin pieni ja menee just siihen
avenen suu hyvin ja pystyy irrottamaan nätisti se kala. He's on. He's on it. He's on it, really following it. Yeah. That's a biggin! That's a fucking biggin! I can tell you that. Go on the left side of me. Oh, he took it. He fucking took it. Oh. That's a fucking huge monster. Keep it tight, bro. Yeah, of course. Now we're gonna break something. It's coming. Huh? No, it's coming. Not yet, maybe. Oi. Se on ihan hyvä kala. Oh. Tuli hauki ruutuun, niin ei hyväksynyt kuhakokosta vertikaaliikin. Ja nyt sitten mennään tällä Fintis 25. Katsotaan, että tykkäisikö se isommasta enemmän. Se katteli kauasta pienempää, mutta ei kelvannut, niin testataan. Onks valmiina? Nyt on. Täällä ei heti. No siis on. Oha, se komea. Lyö taivasankkuriin. Pikkanen kala. No niin, eli nyt kun puhuttiin siitä, että kuhalle kelpaa pienempi ja sit se 15 on hyvä yleiskoko, niin välillä tarvitaan vähän isompaa. Nyt sit kokeiltiin 15-sella, laitettiin 25, löi heti ja löi lujaa. Se on 10 kala. Aika tokeva. Ja kaunis. Ihan törkeä hieno. Juman kautta mikä pötsi. Ihan sairas. Joo. Oi. Yes! There it is. That's something. It's not a sander. That was good though. We have something. We tried like 4 or 5 different baits for it. And it's mess here. I tell Mika, I don't see it so good. And I hear him mumbling, you feel if he bite. and then, donk! Vaihdetaan nyt nopeasti paikkaa. Siinä on CVC:llä niin iso hauki. Vaikka niillä on kuhapäivä menossa, niin nythän joka päivä saa kalastaa niitä isompia kaloja, ihan mitä lajia tahansa, joten 3 pistettä on jaossa. Pojat on päässyt heittämään isoa haukea ja ilmeisesti iso hauki on nyt haavissa, niin mennään kattoo. Kalasitteko kuhaa ja tää tuli niinku vaan siinä näytölle näkymiin? Tunnistitteko, että oli hauki? Joo, ei voinut erehtyä. 4 eri viehettä heitettiin ja parin ensimmäisen ei mitään muuta kuin vähän seurio. Sitten sovittiin, että kokeillaan vähän pienemmällä viehellä ja Big Fat Junioria päästettiin se vähän kauemmas, että pääsi uittaa vähän tasaisemmin ja 111. We tried with big baits, with the Muras, with the giant behind, and then normal giant. But we got it to follow and check it out. But only a couple of meters, then she turned away again. And then we tried this smaller one, the Big Shot Junior, the toasted iguana. And it was the first cast with this one. We didn't really see if it was a good hit. And Mika mumbled for me that, yeah, but you feel if she bites. Boom! Yeah. So she wanted a little snack instead. This one. Tuulikin vähän tähän haaviin kiinni hiukan.
ihan nätti kyllä. No niin, nyt on sen kokoista kalaa, kun on lähtenyt. Ja se on irtikin. Juu, että ei ollut kyllä ihan hirveästi. Se oli aika nirkoisesti sun mielessä. Juu. Janne sille heitti tuolla miuraksella eka ja kävi pöhäyttämässä, mutta ei pysynyt ja painusta tonne pohjaan makaan. Tässä on 8 metriä vettä, niin pudottelin siihen vertsua päälle ja se laakas siihen saman tien kiinni. Pääs vähän jarrukin surahtaa vastarissa. Niin. Metri 12, ei ihan homma. Metri 11. Metri 11, se on. 2 kisan suurinta haukea ovat täsmälleen samanmittaisia. Massiiviset 111 sentin predaattorit löytyvät sekä Ruodolta että CVCltä. Koska CVC onnistui saamaan omansa ensin, heillä on kiinnitys 3 pisteeseen. Tavoite ongittu tuohon reiluun pariin tuntiin, että 5 metriä lapulla ja ihan hyvä tommonen bonarikala siihen vielä lisänä, että nyt vaan semmosia reiluja parannuksia onkin, että siellä kuitenkin alle metristä kalaa on vielä kortilla, niin ne pitäisi sieltä pudotella pois ja katsotaan, jos säkällä vaikka osuttaisi jonkin isompaan kuhaankin vielä tänään, koska joka seis. Niin, pari on jo vastaan tullut, mutta ei paljon syönyt. Juu. Koska nyt rupeaa olemaan semmonen kortti, että ihan kaikki ei kuitenkaan onkin tämmöstä, mitä suurimmalla todennäköisyydellä. Niin nyt voi ruveta vähän riskilläkin luotaan niin kuin isompaa kalaa ja ei tarvii ihan jokaiselle pikkuhauellekaan heitellä. Niin. Ja nyt tultiin Ruodonveneen luokse, mikä on aika lähellä Garminia, eli Garmin kallesteli tässä kohtaa kuhaa ja Ruoto on täällä livettämässä haukea. Millainen alue tää sun mielestä, Jani? Tänään vaikuttaa ihan hyvältä hauki- ja kuhapaikalta edelleenkin, että se on niinku syvää vettä ja on saarta tuossa vieressä, siellä on suojapaikkoa, kivikkoa löytyy, erilaisia syönnösalueita ja varmasti Kalle ja Janne etsii just tällä hetkellä vaan mahdollisimman isoja haukia ja etsii tästä syvän reunasta niitä. Ja tämähän on silleen aika makea, että tuuli nyt työntää tätä vesimassaa tuonne matalan suuntaan, eli se helposti tekee sen, että se pakkaa sitä syöttikalaa niin just tuonne rinteen niin kuin tuulen alapuolelle. Käänty. Tulee. Riittääkö? No riittäähän se. No hyvä, ota se toinen vielä siitä. Se ole kun ottaa vaan. Kato, lähti vetää vielä. Kato, Mitä sä teet? Häh? Lähti vetää vielä. Kiitos. Lähti vetää, lähti hanee. Mä entäs toisen siitä, kun mä sanonkin vielä tässä. Mitä tasa? Onko me? Tasa on. On. Aika on hoikkaa poikaa muuten. Huomaatko? Sait sä se toisen? Joo. Nyt on haavi. Nyt tulee haavi. Ei tarvinnut, oli ala. Saat se? Saat, hyvä. Ai vitsi. No voit sä se ottaa sinne haaviikin? Ei nyt enää ota haavi. Paljon se oli se sun äsken? Tasa. Mitä tasa? 4-5? 50. Oi. Toi on yli vielä. Komeeta pölli. Äijä köyräytti ne molemmat siitä. Ei niitä enempäästä ollutkaan. On kyllä. Aika rajuu pötkylää täytyy sanoa. Paljon on? 5-2. 5-1. Oi. 5-1 joo. Missäs me nyt ollaan? Me ollaan meidän Oulun myymälässä, eli Ruoto Megastore Oulussa. Ja tämähän on yksi meidän suurimmista sekä uusimmista liikkeistä. Meillä on 7 liikettä Suomessa, plus tietenkin verkkokauppa. Ja Oulu on meidän pohjoisin liike. Ja totta kai niin kuin kaikkiin megastoreihin, niin Ouluhan on niin kuin vahvasti painottunut tietysti kalastukseen, mutta myös metsästykseen. Ja nyt viime vuosina niin uutena on tullut myös nämä koiratarvikkeet ja ruuat. Heti kun tuli tuohon liikkeen sisälle, mulla jäkin fiilis, että tämä on tosi kattava valikoima. Kyllä. Ja tuossa oli mukava, tuossa oli itse asiassa tiskin takana kalavesi tuttuja kavereita. Minkälainen kalastusalue ylipäätänsä tämä koko niin kuin Oulu-alue on? Kaikki nämä joet, mitä meillä on tässä lähialueella, niin tuottaa tosi isoa haukea paljon. Esimerkiksi Oulunjoki, jota pidetään aika tylsänä paikkana loppupeleissä, niin mullakin tälle vuotta 13-kiloinen hauki Oulunjoesta ja moni pitää sitä tosi huonona kalapaikkana. Mistä uistimista nyt oululaiset ahvenet sitten tykkää? Mikä on niin teidän myydyin uisti, mitä täällä käytetään? Jikikalastus on täällä aika uutta. Eli ihan älyttömästi jikikalastus ei ole nostanut täällä suosioon, mutta sen on nyt nähnyt varsinkin tänä vuonna
että oululaisetkin on alkanut oppia jikaamaan, niin jikikalastus on pikkuhiljaa nostanut päätä. Aika legendaarisia Relaxin superbanjoja esimerkiksi. Todella suosittuu, mukaan lukien Kopyto ja sitten toi Relaxin bassi. Niitä menee aika kivasti täällä päin. Ja sitten täältä puolelta löytyy Keitäkin vähän realistisemman malliset tällaiset muikkulajitelmat, niin ne on ollut kyllä myytyjä tuotteita täällä Oulussa. Miten sitten haukipuoli? Mitkä on niinku omat suosikit haukivieheistä? Joo, no käydään kurkkaa. Eli itse esimerkiksi tosta omat lempparit ehdottomasti niin Holuresin käsin tehdyt, Suomessa tehdyt shadit. No niin, noit mäkin on käyttänyt hyvin. Joo, nää tehdään tuolla Hyvinkäällä. Niin. Sitten legendaarinen junnupiki. Ei pidä missään nimessä unohtaa. Kuuluu edelleen omaan ykkösketjuun. Että jos on järvi, missä tuntuu, että iso ei toimi, niin junnupiki on se, mitä mä lähden heittämään. Ja toi varmaan käy kuhalla myös. Toimii. Isot kuhat myös on saanut junnupikillä. Tää on sen kokoinen viehe, että siihen ottaa iso kuha ja hauki. Just näin. Joukkueet on kalastanut 4 tuntia ja nyt on ryhmäpuhelun aika. Eli kilpailijat ekan kerran kuulee se, miten muut on saanut kalaa ja ennen kaikkea mitä kalalle ja muut joukkueet kalastaa. Joo, Team Garmin kalastetaan kuhaa. Yhteistulos 244. Ja kortti täynnä. Team Lowrance kalasti myös kuhaa tuloksella 250. Ei kummempia. Team Westini kalastetaan kuhaa. Yhteistulos 270. Ahvent päätettiin kalastaa ja meillä on 5 kalaa kortilla. 3 kappaletta 27 senttistä ja 2 kappaletta 25 senttistä. Yhteensä 131. Yhteismitta 131. Ja päätimme kalastaa kuhaa ja mitä meillä? How much we have? 242. 242. Ja 1 kappale haukea 111 senttiä. Meillä lähdettiin haukilinjalle. Oho! Meillä on 514 senttiä ja suurin on 111 senttiä. Ei muita kaloja. Ollaan ainut joka kalastaa ahventa. Mikäs siinä? No mikäs siinä? Yllätys, että kyllä porukka valitsi kuhan tänne, mutta lähes kaikki. Ruoto. Ei se mitään, lähdetään kehittämään tästä. Ihan samassa jamassa on kaikki muukin. Vesi on kaikille sama ja lähtökohdat on samat. Että vaikka välillä pikkusen tuntuu aina tuskaiselta tuossa touhutessa, niin kuin, että eikö nyt löydy isompaa, mutta sitten kun ottaa tuolla 4 venet luotaa kanssa ja ei löydy isompaa, niin kyllä se vaan kertoo, että sitä ihan mahdottomasti siellä on. The problem is that wind, I don't know, we need to, I think it's gonna be tough for everyone fishing for sander, so somehow we need to get like 15 centimeters more, and that means only a couple of fishes. We need to catch those 50s. 55ers. Then we have a really good chance to get at least a second place. But it's really tough. We have seen it's so hard. Kilpailu jatkuu taas viikon päästä, mutta katsotaan tähän väliin vielä tulokset. Pysy linjoilla. Laitetaan päivän lukemat taulukkoon ja tutkitaan tilannetta. Ruodolla on erittäin kova lähtö vuoden 2025 Predator Mastersissa. 4 tunnin jälkeen taululla on joukkueelle ennestään tuntemattomasta vesistöstä huikeat 514 senttiä haukea. Kuhien osalta tilanne on seuraava. Westin 270 senttiä, Lowrance 250 senttiä, Garmin 244 senttiä ja CVC 242 senttiä. Okuma, joka kalastaa Kivesjärvellä ahventa, on lukemassa 131 senttiä. Ensimmäisen 4 tunnin aikana saadut suurimmat kalat ovat tässä. Ahven 27 senttiä, kuha 61 senttiä ja hauki 111 senttiä. Tästä on hyvä jatkaa seuraava 4-tuntinen. Ennen kuin pistetään päivä nippuun, analysoidaan vielä kaikille avoimen Ahvenliigan tuloksia Ruodon myymälässä Oulussa. Ahvenliigassa kalastetaan 5 suurinta ahventa ja saa kalastaa missä päin Suomeen vaan. Ja tulokset löytyy kalastusliigat.fi-sivustolta. Ja tässä kun me katsotaan tuloksia nyt, niin 5 suurinta ahventa tässä syyskuun puolessavälissä, kun kisa on vielä jäljellä aika paljon, niin 245. Kyllä.
Ja toi on aika mahtava toi 53 senttinen ahven. Totta, Team Kaveriviehe 53 senttinen ahven. Se on varmaan yksi suurimpia ahvenia, mitä Suomessa on koskaan tullut. Pakko olla. Mä kattelin Ahvenliigan tuloksia ja teidän joukkue Team Kaveriviehe on tällä hetkellä toisena tuloksella 239. Mutta se mikä oli musta merkille pantava, niin teillä on aivan valtavan kokoinen ahve, 53 senttinen. Se oli, kohtaan tästä on pari viikkoa aikaa, perjantai-aamuna ne oli hyvin tyyni keli ja lähdin kalalle joskus 5 aikaa aamusta ja menin semmoinen tutulle paikalle, missä on aika iso syvänne, semmoinen 4-15 metriä on vettä ja sitten nousee penkka ja semmoinen tasainen hylly, 7 metrin hylly. Niin siihen sitten kalalle ja huomasin, että se tasuri toimi sinä aamuna niin kuin mukavasti, että siihen tuli tärppiä paljon paremmin kuin siihen jikiin ja päätin sitten, että mä rupean sillä tasurilla kalastamaan. Ja se tasuri tippui siihen parven päälle ja meni siitä parvesta läpi, mutta huomasin, että ne kalat lähti perään sitten. Ja annoin sitten mennä sen tasurin ihan sinne pohjaan, että en tehnyt minkäännäköistä liikettä. Annoin mennä pohjaan ja tämä tasuri sitten kun se tuommoisessa pehmeässä pohjassa menee sen pohjaan, niin se jää pää painuu vähän siihen pohjaan ja se jää siihen pystyyn. Niin pudotin sen sinne ja pientä värinää annoin siihen vieheeseen, niin tunsin semmoisen hyvinkin hennon nypyn siinä ja kiskasin tuolle nopeasti, niin siellä olikin tosi painava kala sitten vastassa ja se oli kyllä aika mukava saalis. Eikö moni oli lähtenyt kuhalinjalla? Että... Niin oli. Joo, yllättävän moni. En olisi ajatellut, että ihan näin moni lähtenyt. Ehkä toi oli, kun sitä kuhaa on niin paljon, että sitä niin kuin väkisin saa. Että se oli ehkä se selkein niin kuin helppo ratkaisu. Että Kyllä. Ja se oli komea hauki siellä. Juu. Ehkä me jätetään nyt nämä matalat. Kun ollaan saatu nyt tää kortti täys, niin ne pakolliset kalat, niin nyt vaan ne aikaa ja katsotaan. Voi olla, että ajellaan koko iltapäivä eikä löydetä mitään ja toiveessa on, että löytyisi joku länttiaktiivista kalaa vähän syvemmästä. Ja se oli meidän suunnitelma ja alusta lähtien. Se oli meidän suunnitelma ja nyt pidetään se suunnitelma ja siis sillä mennään. Täytyy sanoa, että nostan hattua, että on uskaltanut. No haukea mä ymmärrän, koska mekin nähtiin isoja haukia, mutta sekin on rohkeeta. Siihen nähden, että Oulujärvi ja Kuha lähtökohtaisesti pitäisi olla todella vaikea. Ja sitten nostan myöskin hattua Okumalle, joka onkin ahventa täältä, jättää kans Kuhan tonne Oulujärvelle. Tossa joku paikallinen ties kertoo, että jos joku saa edes mittaa Kuhan Oulusta, niin on kova. Yeah!